Mä oon toiminut fysioterapeuttina nyt kohta 17 vuotta. Mulla on itselläni urheilutausta itse asiassa aika monestakin lajista. Mun ensimmäinen laji oli golf, missä tavoitteena oli se, että mä pelaisin sitä ammatikseni. Se jäi kuitenkin pois ja sitten tilalle tuli fitnessurheilu. Viimeisimpänä lajina mulla on ollut amerikkalainen jalkapallo, josta on taskussa muun muassa Suomen mestaruus ja onhan sitä taskussa myös Euroopan mestaruus. Ehkä suurin aha-elämys, mitä mä oon itse saanut mun urheilutaustan takia fysioterapiamaailmassa, on se, että jokainen ihminen on kuitenkin loppujen lopuksi samanlainen. Ihmiskroppa on sama, on se urheilija, on se ihan tavan tallaaja, ihan vanhus tai no ei ihan vauva, mutta nuori. Ja se, miten me käytetään sitä kroppaa, on se, mitä merkkaa, mitä meidän kropalta vaaditaan, miten meidän kuuluu sitä käyttää, mitä suoritusta sen tulee suorittaa, niin sitä meidän pitää tukea. Urheilumaailman semmoinen omanlainen hektisyys on tukenut siinä, että mä oon ymmärtänyt, että meillä voi olla kikkoja ja keinoja, millä me voidaan saada sellaisia nopeita fiksejä meidän kipuihin tai oireisiin. Jos sä löydät sen juurisyyn niille sun oireille, sitä kautta sä pystyt purkaa sen saman tien ja sitten sä saat sen kivuttomamman tai oireettomamman elämän ja hetken. Fysioterapia on mun mielestä yksi keino ihmiselle oppia ja ymmärtää omaa kroppaa. Ja sen oppimisen ja ymmärtämisen kautta sä pystyt hallitsemaan ja hoitamaan erilaisia oireita ja kipuja. Ja mä oon tavallaan se yksi apu siinä, joka ohjaa sua näkemään ja tunnistamaan asioita sun kropasta. Aika useasti mielletään, varsinkin länsimaalaisessa lääketieteessä, se, että jos sulla on olkapää kipeä, niin sitä olkapäätä pitää tutkia. Sitä pitää kuvantaa, sitä pitää testata ja mieltää, että jotain pitää fiksata täältä. Ja vaikka me tutkittaisiin ja yritettäisiin etsiä, mitä on vikana ja sieltä ei löydy mitään vikaa, niin se, että sulla on tuntemus siitä, että jotain pitäisi fiksata, niin se yleensä kertoo sen, että jotain pitäisi tehdä. Syy, minkä takia mä oon lähtenyt tekemään verkkokursseja, on tosi yksinkertainen. Mä oon nähnyt 17 vuoden aikana vastaanottotyötä tehdessäni asioita ja ongelmia, mitkä mä koen, että ihmisten olisi jo pitänyt tietää. Ei siis se, että mä koen, että se on sun velvollisuus, että sun olisi pitänyt tietää tätä, vaan se, että minkä takia näitä asioita ei ole tullut ulos jonkun toisen terveydenalan ammattilaisen suusta. Mä haluan näillä mun verkkokursseilla opettaa sua ymmärtämään sun kroppaa, ymmärtämään sun oireita, jotta sä pystyt elämään helpommin ja se tieto menee sitä vastaanottoa pidemmälle.